Pidin eilen 100 hengen webinaarin otsikolla Kilpailuetu ja AI:n merkitys. Pointtina oli näyttää ihmisille, miten tekoälyä voi hyödyntää ei vaan kustannustehokkuuteen, vaan nimenomaan myös tulopuolelle uusien asiakastarpeiden tunnistamiseen. Asiakastarpeita on vielä hurjasti tunnistamatta. Uusi teknologia auttaa siinä. Osallistujien loppukommentit kertoo paljon. Kategorisoin ne tekoälyllä. Tärkeää on levittää innostus käyttöön. Näytin esimerkin, miten tekoäly tulee kaikkeen tekemiseen. Jos ei sitä nyt ota käyttöön, jää pahasti jälkeen. Meillä Suomessa on kiire, pois jähmeys. Yksilön pitää oppia etsimään vastaus tekoälyltä. Tee sinäkin tekoälyherätys teidän organisaatiossa. Tunnista matalat hedelmät.